What's up, what's up, what's up people? Ja tervetuloa kuuntelemaan taas kaikki koripallosta podcasti. Podcasti koripallon rakastajilta, kaikille teille koripallon rakastajille ja fiilistelijöille. Tota, mä just lopetin toi yhden matsin kattomisen, Lakers Magic, ja oli kyllä kiva show. Tota, mä tiedän viime podcastissa mä hypetin ihan sikana Lakersiin siis siihen Boston peli Olin silleen, että toivottavasti ne nyt löysi sen ja Nehän sitten meni häviämään se seuraavan matsin ja pelaamaan taas vähän huonompaa peliä. Tässä podissa mm, mä en tuu nyt niin paljon Lakersin peliin, eli yhä mennään siinä, että ne etsii itseään. Ne ei ole mestaruustason tai edes playoffin, konferenssifinaalin tason joukkue tällä hetkellä. Ähm, just just siis playoff-jengi mun näkemyksestä, joten ei nyt keskitytä siihen, vaan keskitytään liigan top 5, mun mielestä top 3 pelaajaa tällä hetkellä, eli LeBron James. Siitä voittakin tietää, että se on mulla top kolmosessa, että mä tein ton videon top 5 pelaajat NBAissä just nyt. Kannattaa käydä checkkaa se mun YouTube-kanavalla, siellä mä listaan ykköseen tämän hetken parhaat pelaajat NBAissä mun mielestä. Mutta nyt mä haluan keskittyä tähän kolmoseen, koska no, se on mun toisiksi lempipelaaja. Ja tota, se pelas... Inoottavaa, mutta pitää sanoa, niinku vintage, Le, vintage LeBron James pelin. Ja siis, mä en ole ikinä ennen käyttänyt tuota sanaa tai kuullut sitä käyttämään, koska LeBron James ei ole ollut sellaisella tasolla, että sanottaisi, että Aa, ennen se pelasi jollain tavalla. Mutta nyt no, tämän kauden ja viime kauden ehkä lopun perusteella voi sanoa, että tää, sen peli magicki vastaan oli Vintage, vi, miksi mä sanon Vintage, Vintage LeBron James peli. Ja se se tiputti triplatuplan, sillä on nyt 101 triplatuplaa NBA-historiassa, on top vitosessa heti tota Magic Johnsonin takana. Ja, äh, olisiko, joo. ja se, tämän lisäksi tiputti 30 pistettä, 10 assistia siis, ja 11 levyä, Silloin oli pallo tosi paljon kädessä, joten kuusi turnoveri kans, mitä pitäisi saada vähän laskettua, ja blokkeja kolme tässä pelissä. Mutta näistä statsit on todella hyvät, ja ne tuli oikeastaan sen mukana, mikä oli sen tärkein homma tässä matsissa, ja se oli vetää koko joukkuetta mukanaan, tuoda se energia joka hyökkäyksessä ja joka puolustuspleissä, mitä tässä pelissä oli. Se kontrolloi koko pelin tahtia täysin. Ja tätähän meidän vanha tuttu LeBron James on tehnyt koko uransa äh, niin kuin liigan parhaitakin joukkueita vastaan finaaleissa. Ja nyt vaikka se on Orlando Magic vastaan, joka on tällä hetkellä 5-23, ja 23, 5 voittoa 23 tappioa, niin, niin on erittäin kiva nähdä, että LeBron James pystyy siihen yhä näin dominoivalla tasolla, koska niin kuin te tiedätte, niin kuin mä kerroin siinä mun videossa, mulla oli tosi vaikea laskea LeBron James pois liigan top äh, ykkös top pelaajasta, pelaaja niin statuksesta, koska se on ollut sitä mulle lähes kymmenen vuotta, että se oli Kobe, sitten se oli LeBron, kun Kobe laski, ja se on ollut LeBron sen jälkeen. Niin kuin moni tietää, Stephen Curry ja KD ja Kawhi Leonardit on koittanut ottaa sitä titteliä pitkään, mutta mun näkemyksestä vasta tällä kaudella tai viime kauden lopulla virallisesti sen tittelin pystyy antaa kahdelle jäbälle, jotka tässä liigassa tota, boolaa tällä hetkellä ihan hullun tasolla. Jos haluat tietää tarkemmin, kenestä mä puhun, niin nyt vaan YouTube ja kirjoitat liigan top 5 pelaajaa just nyt, niin luulis löytyvän kaikki koripallosta. Tai käyt vaan tsekkaa mun kanavan, kannattaa samalla laittaa se myös tilaukseen. Mutta joo, tosiaan LeBron Jamesilla oli mun mielestä tosi inspiroiva, hieno peli ja mä toivon näitä paljon lisää. No, mä uskon, että se liittyy siihen, että Anthony Davis on nyt ollut toisen äh, pelinsä putkeen poissa. Ikävä kyllä, silloin polvi polvivamma. Ja se on siis kuvattu se polvi, ja siellä ei ollut mitään niinku, constructional äh, rikkoutunut mitään niinku, siellä polvessa, mutta silloin vasen polvi todella kipeä, mikä on huolestuttavaa, jos miettii Lakersin tilannetta, koska Anthony Davis ensinnäkään ei ole antanut niitä tuloksia, mitä tällä kaudella on tarvittu, liekkö liittynyt sitten tuohon polveen. Ja nyt kun se on vielä loukkaantunut, niin voidaan miettiä, että käykö sama kuin viime vuoden playoffissa. Eli että silloin kun Anthony Davis pystyy pelaamaan, se voi olla dominoiva, mutta muuten se on joko sivussa tai vähän niin kuin loukkaantunut pelaaja. Me just puhuttiin mun kaverin kanssa, joka kerta kun Anthony Davis kaatuu, joka ikinen kerta kun se kaatuu, niin tulee säikähdetty sille, oh my god nouseeko tuolta, kuinka kauan se on sivussa ja whatever, ja toi on tosi huolestuttava siis Lakersin tulevaisuudelle. Seuraavat kymmenen vuotta, AD piti olla se seuraava jämä, Mä en näe, että AD pystyy olla se tuolla kropan herkkyydellä ja ehkä mentaliteetilla, mikä sillä on. Kauttaan, mitä ne sitten keksii tulevaisuuteen. Mutta tosiaan, Hats off for the king, all hail the king, tai mitä ikin tuossa sanotaan, Kalle Brad James pelasi tosi hienon pelin, ja mä toivon näitä lisää, sä aina luo sikakivan fiiliksen katsoa LeBronia kokkaamassa koko liigaa. Sitten eilen yöllä oli muitakin mielenkiintoisia pelejä, nimittäin Milwaukee Bucks pelasi Knicksiä vastaan ja kokkas Knicksin. Quentin Grimes New Yorkissa, se niinku tuntematon nimi ja aika helkutin leija nimi, my name is Quentin Grimes. Tiputti 27.3 levy, kolme syöttöä, Janis 20, 10 ja 11, tripla, tripla, tupla, tripla, tupla ja Bucks, Bucks, oli todella dominoiva tuossa pelissä. Nets pelasi Pistonsia vastaan, ja uh, Kate Cade Cunningham tiputti 26,8 levyä 6 kuusi uh, syöttöä, mutta ton Matsin tarina, ton Matsin juttu, oli liigan paras ja liigan yksi parhaista pelaajista, ja mun mielestä toisiksi paras, eli Kevin Durant. 51 pistettä, seitsemän levy ja yhdeksän syöttää. Vitsi mä en malta odottaa playoffeja ja sitä, että KD pääsee omaan elementtiinsä. Eli playoff-tilanteisiin, missä Nets on vähän vaikka häviöllä ja siltä tarvitaan skorausta, koska tämä jäbä pystyy tiputtaa tämä jäbä pystyisi tiputtaa 40 varmaan joka ilta, jos se olisi itsekäämpi ja ei miettisi voittoa. Tosi hyvä, että se ei ole itsekäämpi ja se miettii voittoa, mutta silleen KD on legit ja se, miten se pystyy skoraa, tekee siitä mulle liigan parhaan skoraajan. 51,7 ja 51, 7, 9, ihan sairas Kevin Durant. Sitten Mavericks mittaisi Thunderin, Easy Buckies ja Jalen Brunson, koska mun mielestä Luka Doncic on yhä sivussa, niin tota Jalen Brunson sitten otti, joo, Brunson otti tän isoimman roolin tässä joukkueessa ja tiputti 18 pistettä, 9 levyä, 3 syöttöä, mutta miettikää Porzingis ilmankin Lukaa, vaan 13 pistettä ja 7 levyä. Mä, mä Mä en luota, että Porzingis voi olla joukkueen toiseksi paras pelaaja. Nyt alkaa näyttää siltä, että meidän lempari Lauri Markkanen ja sitten Kristaps Porzingis on oikeastaan aika samantasoisia pelaajia. Onko mä ihan väärässä tässä? Mitä mieltä sä oot? Koska siis ei Porzingis tee mitään ihmeitä. Sillä saattoi olla pari iltaa, että se teki uskomattomia juttuja. Mut mun mielestä pelaaja on sitä, mitä se niin kuin suurimpana osana iltoja tekee. Ei sitä, mitä se parhaimmillaan tekee. Mitä mieltä ootte tosta? Um, Pelicans hävi taas, sillä on se tilanne, että Zion Williamsonin jalassa korjattu luu ei ole korjaantunut kunnolla ja Zion on nyt yhä sivussa ilman, että tiedetään milloin se palaa. Mä näin tuollaisen mielenkiintoisen statistiikan siitä, että ihan kauhea juttu siis, että Zion on tällä hetkellä sen kolmessa ekassa kaudessa pelannut yhtä paljon pelejä kun Greg Oden pelasi se ensimmäisessä kolmessa kaudessa. Ja Greg Oden, jos jengi ei tiiä, on se tyyppi, joka draftattiin ykkösenä siinä draftissa, missä KD draftattiin kakkosena. Blazers otti ykkösenä uh, Odenin ja Supersonics otti kakkosena Uh, KD, Dean Supersonics muuttuu OKC okay, seuraavana vuonna, mutta joo, eli tällä hetkellä Zion näyttää siltä, että se on, mä en tykkää tästä sanasta, mutta että se on bust. Eli sellainen pick, joka otettiin ykkösena kelattiin, että se muuttaa koko liiga, mutta sitten loukkaantumisten takia se ei pysty pelaamaan. Eli Zion Williamsonin paluusta ei ole tietoa, Pelicans voittanut vain kahdeksan peliä tällä kaudella ja... Ei näytä yhtään hyvältä. Lanzo Ballos oli aika iloinen, että se pääsi bulliin, koska nyt siellä olisi Se ja Brandon koittamassa Strowglä, mutta ei varmasti, jos tällaista playoff mikä Bullsilla on tällä hetkellä meneillään. Sitten Timberwolves voitti Trail Blazersin ja Timberwolves on tällä hetkellä 12-15. Hyvä niille sille ailahteleva jengi, mutta Blazersin ei vaan ole tuuri. No itse asiassa niillä on ollut pisin rani playoffeihin menemisessä. Kahdeksan vuotta putkea. nytten. Uh, vaikka niillä on loukkaantumisia paljon. Ja taas kerran nyt CJ McCallum, collapsed lung, eli niin keuhko joku puhkeama tai joku mikä rappeutuma, keuhkorappeutuma, toi oli mun oma analyysi, mitä toi tarkoittaa, korjatkaa, jos olin väärässä, niin se ei pystynyt pelaamaan. Ja Lillard tiputti 24, 11 6 baalin, mutta näyttää siltä, että tähdet kertoo meille, että Damien Lillardin aika Blazers siis alkaa olla lopuillaan. Paitsi jos se sitten haluaa pelaa siellä kävi mitä kävi, mutta loukkaantumisten takia tämä joukku ei pysty oikein saada kunnon rani missä vaiheessa. Ne on nyt 11 16, vieraissa mennyt siis tosi huonosti, yksi voitto vieraissa tällä hetkellä ja I don't know. Mä en tiedä, mitä, tota, Mä en tiedä, mitä Blazers voi oikein duuna. Toivotaan niille parasta, toivotaan Lillardillekin parasta, mutta joo. Lakers myös voitti niiden peli Magic vastaalle Brownin dominanssilla 106 Ne oli noin viime yön pelit sitten. Mä ajattelin, kun pitkää aikaa ei olla juteltu korisliigasta, niin mä puhun vielä yhdestä jutusta nba liittyen, ja sit siirrytään vähän katsoa korisliigan tilastoja tuloksia. Elikkä, elikkä Stephen Curry, Siltä ollaan odotettu nyt sitä uskomatonta juttua, että se ohittaa Ray Allenin kaikkien aikojen kolmosissa, niin tehdyissä kolmosissa. Sitä odotettiin jo siinä toissa pelissä, kun sen piti tehdä 16 yhdessä pelissä. Ja ilmeisesti se oli vähän heittänyt läppä. Ehkä mä vaan voitan kaksi ennätystä samaan aikaan. Eniten kolkkeikinä 16 se, koska Clay Thompsonilla on se ennätys 14. Ja samalla ohitan tämän Tän tota, Ray Allenin ennätyksen. No ei ihan mennyt sillä tavalla, että Steph Curry, mä en osaa sanoa se, itse sanoi, että se pelaa sen ihan omaa peliä eikä koita mitään rikkoa ennätyksiä erityisesti. Uh, Mutta myös se peli näytti siltä, että se kyllä visko vähän vie ekstra paljon niitä kolkkeja. Mutta toisaalta toi voi liittyä myös siihen, että mä tiedän, että se ennätys on lähellä, koska kyllähän Steph välillä pelaa vaan sellaista gamea, että se ottaa peli alkuun kolme kolkkii ja katsoo, että onko se hat. Se itse sanoi, että se pelaa ihan peruspeliin. Sitten oli si vastaan paljon parempi todennäköisyys, että se rikkoi tämän ennätyksen. Sen piti saada 10 kolmosta. No ei onnistunut. sillä oli aika huono peli ja ne itse asiassa hävisi Sixersille toissa yönä. Ja joo, Steph Curry, kun se ohittaa tuon ennätyksen, niin mun YouTube-kanavalla on ehdottomasti ehdottomasti tulla Stephen Curry Highlight-video, mitä multa on pyydetty jo paljon, mitä mä oon halunnut jo tehdäkin pitkään. Odotetaan tota hienoa suoritusta, että se ohittaa Ray Allenin ja sitten, sitten tehdään se Highlight-video. Tässä välissä tota, haluan sanoa, että koska tämä on mun 18 podcast-jakso, niin mä, no, voiko sitä sanoa varottamiseksi? Kerron infoon jo teille, että kaikki koripallost podcastin 20. jakso on viimeinen YouTubeen tuleva jakso. Eli sen jälkeen, että podcastin löytää pelkästään tuolta Spotifyn puolelta. Eli nyt kannattaa jo alkaa harjoitella sen tämän podcastin kuuntelemista Spotifyssa, koska YouTubesta tästä lähtien, ää, tai siitä lähtien kun 20. jakso tulee YouTubeen, niin ei enää julkaista näitä podia, eli ne siirtyy täysin Spotifyhin. Ihan ilmoitusluontoinen asia. Ja tässä vaiheessa haluan myös sanoa, eli käy tuolla alhaalla kommentoimassa sun ajatuksi koripallosta, kysymyksiä mulle koripallosta. Eli jos sä kuuntelet Spotifys, meet YouTubeen, kaikki koripallos podcast, jakso 18, ja sinne kirjoittaa sun ajatuksia, niin mä aina käyn podeissa läpi... Ähm, seuraajien näkemyksiä, kysymyksiä ja kaikkea sellaista liittyen koripalloon tai no elämääkin, kysykää ihan mitä vaan, niin mä käyn lukemassa niitä sitten sieltä. Eli tämänkin podia lopussa mä käyn lukemassa tuolta jakso 17 kommentit YouTubessa. Ja koska tosiaan nämä podcastit siirtyy pois YouTubesta, niin mä alan tekemään tonne YouTube Community aina kyselyitä teille. Ja siellä voitte käydä kyselemässä ja mä sitten luen niitä podcasteissa. Tämän lisäksi voitte laittaa sellaiseen sähköpostiosoitteeseen kuin Suomi Koris kahdella s at gmail.com kyssäreitä, myös Instagram dm ja ihan YouTube-videoihinkin, ja mä sitten aina kasaan ne yhteen, ja ennen podcastia, tai siis podcastin lopussa luen niitä, eli ei hätää, tämä seuraajien kanssakäymisosio todellakin on jäämässä näihin podcasteihin. Se on mun yksi lempiosioista näissä. Kiva jutella teidän kanssa kaikkea koripallosta. Eli jatketaan. Korisliigaa. Korisliiga sarjataulukko näyttää tällä hetkellä tältä. Kauhajoen karhut. 24 sarjapistettä, 12 voittoa, 2 tappioa ja ne on ykkösenä. Seagulls on kakkosena, 11 voittoa, 3 tappioa, 22 pistettä. Kouvot on kolmosena, 11 ja 3 ja 22 pistettä, toi kärki kolmikko on kyllä tiukassa paikassa ja tulee olemaan tosi mielenkiintoista katsoa niiden kamppailu pitkin kautta. Sitten neljäntenä KTP Basket, viidentenä Salon Vilpas ja kuudentena Lahti Basket. Tällä hetkellä näyttää erittäin hyvältä mun näkemyksestä tämä tota sarjataulukko nimittäin Seagulls, Lahti, Öö, no, Kataja ikävä kyllä ei ole se, mutta Kataja ja Vilpas on mun lempijoukkueita Korisliigassa, Seagulls ehdottomasti ykkösenä. Mutta sarjataulukko on mielenkiintoinen, pysynyt tosi tiukkana, playoff battle on ihan sairas, koska vitonen eli Salonvilpas ja Lahti, molemmilla 14. Sitten BC Nokia, Kobrat ja Pyrintö, kaikil 12 pistettä. Eli ne kamppailee todella paljon siitä, milloin ne vois ohittaa Lahden ja Vilpaan, mutta myös siitä, että ne pysyy toistensa kintereillä. Eli hirveä kamppailu menossa Kärjessä, kärkikolmikolla, Sitten KTB Basket on vähän tuolla välimaastossa, mutta sitten Salonvilpas, Lahti Basket, BC Nokia, Kobrat ja Tampereen Pyrintö... Tostulee tulee, hemo, hemo Korihailla ikävä kyllä vähän haastava tilanne, että siellä on yksi voitto tällä kaudella, kaksi pistettä vaan, mutta toivottavasti korihaitkin saa niiden meidinkin vähän parannettu juttua. Suomen kapin puolivälierät vauhtii perjantaina. Se on chilli, Suomen kappo aina jees, mä haluaisin olla niin taas tekemässä jaksoa siitä finaalista. Moni teistäkin on varmaan nähnyt Suomen kapin finaalijaksoja. Kaikki kohdepalveluista YouTube-kanavalla kande käydä tsekka, siellä on ollut ihan sairaita ilotulitusshouta viime vuonna pyrinnön kanssa, sitä edellisen vuonna, äh, tai sitä edellisen, koska oli se korona, baga, baga, niin tota, äh, vilpasta vastaan oli ihan sairaat. Kannattaa käydä katsomaan ne molemmat jaksot todellakin. Uh, Topias Palmi siirtyy Limburgiin, uh, tai niin vahvistaa Limburgia, kun siellä on jo neljä suomalaispelaajaa Leija, Leija Juttu, ja tota, Antti Kanervo, 400 pelattuja luo ottelu Korisliigassa. Needley ja Kanervoha oli Seagullsissa siis silloin, kun mä olin siellä duunissa. On muuten mukava jätkä. Ei mitään turhia lähde sulle niin mielistelemään tai mitään, vaan suorasukanen todella... Uh, hauska suorasukaisuudella ja mukava tyyppi kokonaisuudessaan. kiva Antti Kannervolla, hieno, että on ollut noin pitkä ja todella hieno ura koripalloliigassa ja muutenkin koripallossa yleisesti. Toinen tällainen uskomaton rajapyykki on ylitetty, kun Antto Nikkarinen 2000 korin johtanut syöttöä korisliigassa. Tällä listalla on tota kolme kolme ihmistä koko korisliiga historiassa. Eli Antto Nikkarinen, mun friendin lempi pelaaja, shout out Chico, Antto, MVP-tason pelaaja. Chico, Chico aina puhutaan siitä, ja tota, nämä syötöt on ihan uskomattomia, tota ei pidä yhtään pyyskä, pyyhkästä olalta kevyesti, vaan toi on sairas suoritus. Hyvä duuni Antto Nikkarinen, tästä vähän aplodei. Aplodei Antolle 2000 korjohtanut syöttöä, herran. Herra jästäs, how do you even do that? Sitten korisliiga tilastoissa tällä hetkellä pistekeskiarvoja johtaa Christian Lutete yhä 22,9 pistettä, sinne Antoi heittänyt varmaan paljon syöttöjä. Onnettelut Christianille, Amir Hinton johtaa näitä, on toisena pisteissä 20.71, ja sitten Adam Glider Gilder, leijonimi, 19,57 syöttöä, hyvä duuni näille dyydeille. Sitten katsotaan, levypalloja johtaa yhä ja tulee johtamaan koko kauden lähes tuplat kakkosesta, uh, Arnaldo Toro, gangster. 16 levypalloa, hitto mikä paint beast. Ja se ei ole vaan koosta kiinni, koska Arnolda Toro on 2 ,3 metriä 3 senttiä, kakkone on itse sentin pidempi, Stockley äh, mutta silloin on tota, yhdeksän per peli. Eli todella hyvä, syö, hyvä niin levypallo pelaamista Arnolda Torolla. Ja kolmantena on Devante Foster, kahdeksan levyä per peli pyrinnössä. Todella hyvä duunia. Vielä katsotaan vähän syöttöjä, mun lempi statistiikka, yksi lempistatistiikoista. Ainakin Antto Nikkarinen on siellä ykkösenä, 6,46 syöttöä per peli, äijähän syöttelee yhä kuin vanha tekijä, niin kuin sitä onkin, 2000 syöttöä, vähän kertoo siitä. Bojan Sarcevic, 5,86 syöttöä, ja Richard Williams, 5,77 syöttöä. Siinä on tällä hetkellä Korisliigan statistiikkojen johtajia, top kolmosia ja sitten, tiettäkö mihin vaiheeseen siirrytään? Teidän kommenteihin, ja niitä on tällä kertaa todella paljon, koitetaan käydä kaikki läpi niin jees oikeasti community, että olette messissä tässä tekemisessä tälleen. Jengi kommentoi, jengi on messissä, ottaa kantaa. Mä tykkään niin paljon jutella just teidän kannasta asiasta, kuulla teidän mielipiteet, oppi koripalloa teiltä. Tää on kanssakäymistä. Kiitos paljon siitä, että ootte tässä jutus munkaan messissä ja lähdetään katsoa nyt kommentteja. Mä vielä kerran muistutan, Spotify-kuuntelija, me YouTubeen tähän samaan jaksoon ja kommentoi sinne alas sun näkemyksiä koripallosta. Nimittäin sitten sä pääset tähän jaksolle ja käydään vähän läpi sun ajan koriksesta, kysyt multa asioita tai whatever. Ja jos sä kuuntelet tätä YouTubesta, niin scrollaat vaan tuohon alas, kommentoit siihen, tykkä tästä videosta, laita ihmeestä tilaustakin, niin sulla on koko koris package tota, tiedossa. Tämän lisäksi kannattaa mun TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, meidän Discord, kaikki noi haltuun, niin sä oot oikeasti täysin kiinni kaikessa koripallossa, niin kanavan nimi kertookin. Mennään kommentteihin. Ensimmäinen kommentti Samu Kiviseltä. Hyvä podi jälleen. Mikä sun mielipide OKC:stä? Omesta mielestä potentiaalia täynnä oleva nu, ö, olevia nuoria pelaajia. Joo, siis no OKC, mut kysyttiin, että mikä jengi voittaa viiden vuoden päästä mestaruuden. Mä sanoin suoraan OKC, koska tähän jengi on täynnä potentiaalia monella tavalla. Nämä nuoret pelaajat täynnä potentiaalia. OKC tunnetaan siitä, että ne osaa luoda nuorista pelaajista, tuoda niiden parhaan potentiaali esiin. Antakaa mä sanon pari pelaajaa. Jeremy Grant. Reggie Jackson. No Kevin Durant. Russell Westbrook. Serge Ibaka. Tajuuks jengi on mun pointin? Ne tuo aina pelais parhaat puolet esiin ja sit lähtee liikuttaa niitä. Ja tää tilanne on tehnyt, että niillä on kaikki seuraavien vuosien draft -pikit. No, aino tietenkin, joka tulee draftaa seuraavaksi vuodeksi. No ei, mutta siis niillä on ihan uskomaton kasa pikkejä. Ne voi rakentaa joukkuetta ö, treidaamalla, mitä ne ei niin paljon tykkää tehdä, mutta treidaamalla, draftaamalla, kehittämällä pelaajia, sit treidaamalla, niin sille, okei, okay, siinä on tulevaisuuden joukkoja, ja se on mun näkemys. kiitti kysymyksestä, Samu Kivinen. Heikkiäs, mahtava, ai niin, ja kiitos paljon myös kehusta, Samu Kivinen. Heikkiäs, mahtava podi taas, kiitos, bro mitkä on parhaat koriskengät. Kobe ja d Roseit on mun lempikoriskenki. kengät ei tee pelaaja, vaan pelaaja tekee pelaaja. Kengät voi vähän tukea sitä tekemistä, mutta jos mä saisin valita, niin mä ottaisin aina Kobe tai d Roseit. Hyvä kysymys, Heikki, kiitos. Mikael Heinonen, mahtava podi jälleen. Jatka samaa mallia. Ai vitsi, kiitos tyypit. Totta niin jees. Tiedättekö te, miten paljon toi tekee mulle niinku lämpöä sydämeen? Porukka kolme ekaa kommentti kaikki on kehunut tätä podia fiilistele. Kiitos niin paljon oikeasti teille. Mä en ota teitä itsestään selvyytenä. Thanks. Uh, missä olis, olisit nähnyt Markkasen tulevaisuuden, jos se olisi mennyt minne sotaan? Huu, uh, mielenkiintoinen kysymys. Miltä se näyttää? Siellä olisi Cat, siellä olisi Markkanen, siellä olisi Anthony Edwards. Toi olisi se niiden niinku tripla kolmikko. No okei, okei, totta kai D'Angelo Russell. Siis mä sanoisin, että se näyttäisi aika samalta kuin tällä hetkellä Clevelandissa. Ehkä vähän vähemmän roolia, kun siellä on niin paljon noita tähtiä, mutta uskon, että Markkanen tällä hetkellä on sillä tasolla, missä hän itse on, ja niin kuin se joukkue ei vaikuta niin paljon. Eli Lauri kehittyy omaa tahtia. Totta kai, jos sillä annetaan vähemmän roolia, se tekee vähemmän tuloksia, mutta tämä taitotaso, mitä me nyt nähdään, on... Lauri Markkanen potentiaalissaan tässä hetkessä, se on mun näkemys, eli tosi hyvä kysymys, mielenkiintoinen kysymys ja sitä mieltä mä oon. Kiitti Mikael Henne. Sitten Mara laitto, laittoo. Olisikohan tämä kaus Warriorsin? Itse toivon niin. Thompson vielä tulos backiin, tuli hymyä. Loistava poditas. Siis neljä kommentti putke. I'm on a streak. I'm on a roll. Neljä kommentti putke. Jengi kertoo, että on loistava podi. Kiitos tyypit. Arvostan ihan huolella. No, näyttää pahasti siltä, Mara, että ois Warriorsin kausi. Näyttää siltä. Ne on, vaikka ne otti L nyt Sixersin vastaan, niin se ei tarkoita mitään. Tää jengi on cooking. Cooking with hat fire niin kuin tota, Meitsi sanoi selvästi. Ja mä uskon, että paljon voi vielä käydä. NBA-kausi on vasta yksi neljäsosa pelattu, tai onko se jo yksi kolmasosa pelattu, mutta sille paljon voi vielä käydä, mutta tällä hetkellä, jos mun pitäisi laittaa mun kaikki rahat ja silmä betiksi, mä aina laitan mun silmä betiksi, niin kyllä mä varmaan laittaisin sen silti Golden Stateille, mutta mä pysyn mun sanassa, että Milwaukee Bucks on mun ennakkosuosikki mestaruuteen, ja Lakers ois se, keneltä mä toivon mestaruutta. Mä pysyn kovas, mä oon itsepäinen, mä oon itsepäinen. Kiitti sun kommentista, Mara. Sitten Newies laittaa, mitä mieltä oot Mavericksistä? Mun mielestä Branson, Luka ja Porzingis on pelannut nättiin korista. Joku trade kyllä auttaisi, jos vaikka Ben Simmons tai joku kunnon power finisher tulisi sinne. Voisi mennä paremmin. Kyllä pitää mennä paremmin. Ja siis mä oon Mavericksistä sitä mieltä, että no, ne ei ole potentiaalissaan. Uh, Brunson ja Luka pelaa tosi hyvä korista molemmat, tai varsinkin Luka voisi pelaa vielä parempaa korista, ja itsekin on sen myöntänyt. Porzingisi, mä oon vähän pettynyt uh, rehellisesti. Ei se ole mitenkään maailmanloppu ja kauhea tilanne, tai en mä silleen dissaa häntä mitenkään rikkovasti, mutta silleen vaan mä olisin odottanut sieltä enemmän, ja se harmittaa mua. Mutta New niin uh, trade, oisko hullu Ben Simmons sinne Lukan vierelle, olisi todella mielenkiintoista katsoa, koska ne on aika saman tyylisiä pelaajia jollain tasolla, niin kuin vaan point guard-pelaajia ja tälleen, niin en tiedä miltä se näyttäisi, mutta joo, Porzingisin laittaisi johonkin trade packageen, jos sen arvo yhä olisi siellä, missä monet sen näkee, koska mä en usko, että Porzingis on sen parempi kuin mitä nyt tämän kauden tulokset on näyttänytkin. Se voi olla mun näkemys, voi olla väärästä, toivottavasti onkin, mutta kiitos paljon sun kommentista ja toivon parasta Mavericksille. Rasmus Kämäräinen laitto. Ö, taas sa sairas body. Thanks bro, ihan kipeä. Mitä mieltä Stephen Curryn alkukaudesta? Omasta mielestä helposti MVP-pelaaja. Se ja KD on mun mvp discussionis, mutta Curry, koska Golden State on ollut niin voittamaton, on munkin MVP. Siis... Tämä on vielä parempi kausi kuin se 2016 kausi, ja silloin kun mä katsoin aika paljon Golden Statein pelejä, mä olin vaan okei, okay tämä jäbä rikkoo koripallo, ei voi olla tämän parempaa kautta, 402 kolkkiä sillä kaudella ja ihan sairast joukkueen kärräämistä. Silloin sillä oli vielä Clay Thompson, nyt sillä ei ole, Curry on Beast, Kari on uskomaton. Ehkä Kari olisi pitänyt olla, jopa olla korkeammalla mun top 5 listalla. Mä alan pohtia sitä rehellisesti mun päässä. Kiitos paljon äh, kehuista ja hyvästä kysymyksestä, Rasmus Kämäräinen. Mä alan käymään vähän nopeasti näitä kommentteja, kun näitä on sen verran tullut. Ähm, sen jälkeen Anna Tude laittaa. Ja nyt, että, nyt on jakson ensimmäisen katsoja shoutoutin aika, eli shoutout Anna Tudelle, joka tota, on usein täällä kommenteissa, mä tiedän, te monet ootte, mutta se tulee mun hunchilt, mun gut kun mä annan shoutoutteja, ja niitä tulee kolme aina tota, jaksossa, eli käy kommentoimassa, jos sä oot usein kommenteissa, niin todennäköisesti että sulle lähtee shoutout, eli Anna Tude, shoutout sulle, ja nyt sun kommentti. Taas mahtava podi. Ai ai, te olette Mä oon, mä oon kyllä blessed to the heart. Kiitos tyypit. Kattonut kolme viimeisintä ja aivan huikeita ollut. Kaikki. Näiden takia on alkanut kiinnostua koriksesta. Kiitti sulle, man. Mulla tulee ihan emotional alo. Mulla tulee sellainen vähän tippa fiilis tästä. tästä. Täntakin mä teen tätä. Suomi koris ylös ja tälleen tyypit. Kiitti niin paljon sun kommentista, Anatune. Mä oon otettu siitä, että sä fiilaat tätä kontenttia, että mä oon voinut näyttää sulle koriksen kaunista sanomaa, wow. Wow! En mä osaa muut sanoa, vetää ihan sanottavaksi. Wow ja kiitos, Anna sun kommentista. Ihan sikana. Ihan sikana, bro. Sitten Werner laittaa. Cavsil menee aika hyvin. Nähdäänkö hän Lauri ja Cavs playoffeissa ois maailman chilleitä? Ja mä uskon, että nähdään. Me nähdään ne playoffeissa. Brooklyn, Cleveland, playoffien ekarundi olisi niin chilliä. ja Lauri ekat playoffit, vitsi tuli sairaat podcasteja, kun mä seuraisin jokaisen matsia tekisin podin spesifisti, vaikka vaan siitä pelistä, mitä mä näin siinä. Katsotaan nyt, mitä siinä tapahtuu, kiitos sun kommentista Werner ja toivottavasti nähdään, mä pidän sormet ristissä. Veeti Salminen. Shout out! Eli Veetti Salminen on usein täällä kommenteissa nähty. Siinä lähti toka shout out lentoon. Hullu body, fire, fire. Jalen Green vaan katos niiden ekojen viikkojen jälkeen. Jep, mä en tajuu. Ne ekat viikot oli hemo biistaamista, sitten Jalen Green vähän katosi ja Raketsilla alkoi mennä itse asiassa paremmin. Toi on nyt ilmiö, että pelaajat vähän lähtee niiden joukkueeseen, niin kuin John myös ja Colin Sexton, ja yhtäkkiä se joukko alkaa biistaa. Ehkä tuossa on joku, että nuoret pelaat ottaa liikaa roolia, niiden kehitys vie joukkueen kehityksestä, en mä tiedä, mutta niin on kyllä kadonnut, kiitti sun kommentista Veeti. Werner laittaa, yksi kans iso what if, jos Jordan ei olisi mennyt pelaa baseballia, vitsi mä haluaisin puhua tästä pitkään, mutta siis se on hyvä what if, mutta itse last dance katsottua, niin on sitä mieltä, niin kuin Jordankin sanoi, että se lähti sen takia, että se koko koripallo ja mediaelämä härdeli oli vaan liikaa, se tarvitsi aikaa sivussa siltä, se sanoi just, että kaikki sanoi, että ne haluaisi olla Michael Jordan, mutta Michael Jordanina oleminen on erittäin raskas. Miettikää, kun teitä seurataan kaikille. Hei, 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 miksi sä olit näin? Mitä sä näin? Hei Werneri, hei Werneri, miksi sä, miksi kommentoit tälle ainakin video? Miksi siinä oli piste toskohas eikä tossa? Hei Werneri, tulisi vaan sellainen, oh my god, mun pää räjähtää. Mutta joo, toi on kyllä hyvä what if, Verneri. Kiitos sun kommentista. Peltti laittoi. Oi joi, tiesin sua paremmin jotain koriksesta. Se D-Rose juttu. Niin tiesit, bro. Peltti ties shoutout sinne peltille, tai jos siis se virallinen shoutout, mutta shoutout siitä, että tiesit, ää, moni teistä varmasti tietää moni juttuja paremmin kuin minä kodiksi. Siksi me tästä jutellaan yhdessä, siksi käykää kommentoimassa, mä voin oppia teitä niin kuin mä opin peltiltä. Kiitos paljon. Ja se oli jakso 13. Todellakin, jakso 13 peltti on what if jutun paremmin kuin minä, koska mä sanoin, että mitä mä sanoin? Isoin Wadi on Mellow pistons. Peltti sanoi Ava D. Rose ja mä oon Peltin samaa mieltä. You know your stuff, brother. Sitten Papi Chulo laittaa, Caruso on seuraava MJ, GOAT. Todellakin. No, Caruso on oman oman elämänsä GOAT ainakin, sen mä voin sanoa. Sitten Kalle Lokki ja nyt te lähtee jakson viimeinen. Shout out! Kalle Lokille. Mielipide Nix tällä kaudella, kun siellä on D-Rose ja kumppanit, mun tämän kauden lemppari melkein. Joo, on kyllä, on kyllä kova jengi ja ne on kääntänyt niin kuin mun mielipiteen niistä ihan täysin. Mä odotin niiltä vähän enemmän tällä kaudella, mutta sitten mä tajusin, että a ah, niin, vaan siksi, että joukkue menee eka kertaa vuosiin playoffeihin, ei tarkoita, että seuraava kauden ne jotenkin biistaa ihan uskomattomia tuloksia liigan kärjessä, mutta ollut todellakin tarpeeksi hyvä joukkue. Kemba Walker penkitettiin kivuliasta mulle mun fantasy-joukkueelle ja D-Rose on aina, niin kuin mä sanoin, mun toisessa jaksossa ikinä Harting Goat. Go Rose ja go the, Rose, they go the Sitten Santeri Valtanen kommentoi. Scotty Barnes, Rookie of the Year. Siis mun pitää ottaa sun sana, I gotta take your word for it, koska mä en oo nyt ollut niin tota, äh, perillä Scotty Barnesin gameista. Mitä mieltä muut communities on? Onko Scotty Barnes rookie of the year? Onko joku muu? Käy ihmeessä kommentoimassa jutella Enspodissa siitä paljon tarkemmin. Kiitos sun kommentit, Santeri, my brother Valtanen. Äh, koris Best laittaa. Sun koris Bestkin on ollut paljon kommenteissa, mutta mä oon jo käyttänyt kaikki mun shoutoutit. En huomannut, että näitä on alkanut tulee taas. Hei, äh, paras pitää niin kuin hoksottimet ylhäällä ja katsoa aina YouTube ja Spotify välillä, koska näitä tulee, näitä tulee, aina kun mulla tulee tämä pälätysinspiraatio, joka on nyt taas jatkunut kohta 40 minuuttia. Jonathan Zachary laittaa, mitä luulet, että miten LeBronin tulevaisuudessa käy niin kuin koripallon kannalta? Yksi mestaruus vielä, neljä vuotta vielä tasolla koripallon sanansaattaja, 50-50 goat keskustelussa että kuka on GOAT. Ja sen jälkeen kun koripallon kannat mietitään, niin siitä tulee joukkueen omistaja. Ja siinä duunissa huomattavasti parempi kuin Michael Jordan. Ja se tulee olemaan niin kuin koripallon mediassa keskusteluissa koko ajan, koska se rakentaa sen joukkueen, minkä se tulee olemaan, niin mestaruusjoukkueeksi, niin kuin se on jo tehnyt nyt, kun se pelaa. Sillä näkemyksellä mun lähtee. Kiitos kommentteista, Jonathan Zakari. Saku Kangasvieri laittaa, Luka on hemmetin ärsyttävä, en jotenkin syty. Mä vitsi, vitsi, kun mä tajun, mistä puhut. Mä jotenkin tykkään siitä ja toivon sille parasta, mutta siinä on paljon ärsyttäviä aspekteja. Mun pikkuveli opetti vähän tota mulle. Dude, kato nyt sitä tuolla kentällä. Kato oikeasti, mitä, mitä, minkälainen se on ja tälleen, onks toi sun lempityyppi kentä. Jos joku fiilaa sitä, todellakin en koita muuttaa sun mielipidet, mutta mulla on vähän vaikeuksia Lukan kanssa, jos on rehellinen. Voitko puhua porlandi, Portlandista seuraavassa podissa? No tästä tulikin vähän puhuttu Portlandista, että ö, siinä oli sulle vastaus, tota, ö, kuka se laittokaan. Alexi Beeball. Ah, Alex b OG-seuraaja, arvosta Alexi huolella. Ö, mä puhuinkin siitä, eli kiitos sun kommentista, ja sä varmaan kuulitkin mun näkemyksiä Portlandista äsken. Elis Leisten laittaa, Hemopodi. Ja milloin Kawhi Leonard tulee takaisin? Mä veikkaan, että tulee tämän kauden lopulla, eli maaliskuussa. Katsotaan sitten, olinko oikeassa. Tuu kommentoimaan podia, jos mä olin oikeassa. Koitetaan muistaa tämä, että mä sanoin, että maaliskuussa Kawhi Leonard on back. Äh, pitää käydä kohon draftaa semmoisen fantasy joukkueeseen. Kiitti kommentista Eelis. Vikat kolme. Julius Kasunen laittaa Dennis Rodman videoita. Okei, okay, tulos on Dennis Rodman highlights. Mä laitan ton pup pup pip muistiin. Laitetaan se sulle tulemaan. Sitten toinen viesti Julius Kasuriselta. Okei, sä laitoit videoita Dennis Rodmanista, sä haluut niitä huolella. Kiitos sun kommentista ja laitetaan sulle tulemaan. Kiitti, kiitti ja kiitti. Itse asiassa kiitti, kiitti, niitä oli vaan kaksi. Ja Kassu, viimeinen kommentti. Koska puhut Topias Palmin maailmalle lähdöstä? No otetaanpa se sitten seuraavaan podcastin niin kuin tarkemmaksi aiheeksi. Eli mä kirjoitan nyt ylös Topias Palmen maailmalle lähtö sitä on pyydetty. All right, kassu. Mä tota, laitan ton muistiin ja katsotaan vähän tarkemmin Topias Palmin maailmalle lähdöstä ja urasta seuraavassa podissa. Tässä vaiheessa lopetellaan. Kylläpä taas veny. Teidän on niin kiva jutella Noit kommentteja oli tullut ennätysmäärä. Kiitos paljon siitä. Niin moni supporttas, niin moni antoi sellaista rakkautta. Vitsi, kiitos tyypit. Ja näitä podeja on tulos paljon lisää. Mä arvostan teitä ihan huolella. Tää ei oo vaan Janikin kaikki koiripalaiset, vaan tää on Suomen parhaan koripallo Communityn kaikki koripallosta kanava, ja sä oot sitä, jossa tätä nyt kuuntelet. Kiitos paljon siitä. Käy kommentoimassa, oo osallistumassa näihin keskusteluihin, ja kasvatetaan tätä kaunista lajia Suomessa ja sen kaunista sanomaa. Tässä vaiheessa mä lopetan, hei, niin kuin te tiedätte, all love, peace and love. Tsekataan taas seuraavassa jaksossa, ja Kannattaa käydä katsoa uusin jakso myös YouTubessa, on tullut toi Russell Westbrook Top 30 Highlights. Noniin, mä lopettelen. Moro! Check make sure